Norway, Romania, Poland, Poland, Ungarn, Netherlands, Russia, Pakistan, Germany, Sweden. Next row, category 67, kilos. Punaisen kulmaan juuri tuohon Diomenes Martinez, Uva Silva. Sinisen kulmaan. Tuohon Sami Sipilä, Suomen Sipilä. Ihmettä, että mulla on kiivi. Eilen kun sä repit tuota paitaa nyt pois päältä, se jäi silleen päähän jumiin. Ai sulla onkin noin iso pää, se oli heittänyt valmentaja sille. Kuuntelee kutsiin. Muista Ville sitten kuvaa tuossa vai? Se on trapsia muutenkin, jos sä haluat sieltä. Siinä on filmi. Syvä hiljaisuus tuli itse tälle sanoa. Ihmettelen, miten noit tuli mahaa vissiin. Thank you.
jaksais. Joutuu vissiin kuvaa seuraavakin matsiin.
jos tosi hyvin käy. Jaksaus.
valaisen. Se voitti, se vilkkuu tuolla ruudussa. Vittu! Kuuba tippu. Mitä tää on niinku asia?